uuteen rakettiesittelyn pariin. Ja nyt mä esittelin mun raketit. Aloitetaan aika pikkutalista. Elikkä aarrearkku, taikaruoska, 4 pakettia Magnum Granuli, 2 highlightia. Sitten siellä alla on iso pärjäisi. Otetaan seuraavaksi vaikka suihkut. Niitä ei oo paljon, mutta joo. Tai no tässä on ainoat suihkut täällä suihkuralle, 8 eri suihkuja. Otetaan seuraavaksi vaikka roomalaiset kynttilät. Joo, ja ne on tällaisia, kun on jäänyt venetsialaisista, eli Overlord 8, sitten näitä Comet Kandileita, 2 jäänyt venetsialaisista. Seuraavaksi otetaan P1, jotka on kans jäänyt venetsialaisista. Tässä on nyt Big Bangei 16 kappalet. Niin, joo. Sitten vikaksi ilmapommit. 10 pakettia turpatantereet, sitten 2 pakettia näitä isoja kihoja. Nämä on sellaisia, kun on lähes myynnistä pois, niin pitihän nyt ottaa 2 testiä. En ole aikaisemmin ostanut. Nyt sitten huono homma, ettei pääse Gratian laadulla ostaa rakettia, kun ei oo ollut aikaa käydä Salossakin paukkuin, niin joo. Sellaista. Joo, ja tässä on nää vuoden raketit ja kertokaa kommenteissa mitä teillä on. Tän uuden vuoden rakettiesittelyvideo oli tässä. Uutena vuotena ehkä ampumisvideo. Kiitos kun katoit. Pistäkää tiliseurantaa. Tykkäys videolla. Kiitos.